Luca. Paikka. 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 Hyvä. Paikka. Kyllä mitäs koko Luka ehtii tämä. Paikka. Missä on? Etsi. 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 Missä on? Etsi. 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 Missä on Luka? Etsi. Etsi. Hyvä, etsi. Missä on? Siellä. Hyvä. Hyvä Luka. Hienoa. Järpis kuulu Lukan kanssa. Hienoa. Sitten toinen keittiö. Paikka. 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 Tuu tänne Luka. Luka, tänne. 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 Siinä paikka. Siinä paikka. Tää tuonne herkku. Etsi. Etsi. Ei oo siellä. Etsi. Hyvä. Vielä yksi juttu. Paikka. Maate. Etsi. Tää on hyvä, Luka etsi. Hienosti, hyvää.